aina tiedosteta sitä, että jokainen meistä näkee tämän maailman vähän eri vinkkelistä kuin toiset ihmiset. Eli me kiinnitetään huomiota vähän eri asioihin kuin toiset, me kiinnostutaan eri asioista. Ja mä ajattelen näin, että tämä on osa sitä meidän tehtävää siellä Kristuksen ruumiissa ja sitä, että me ollaan tosiaan erilaisia jäseniä. Koska samalla tavalla kuin ihmisruumiissakin eri jäsenet näkee eri asioita siinä ympärillään, jos ajatellaan nyt vaikkapa jotain meidän sisäelintä tai varpaita tai vaikkapa silmiä, niin nehän näkee eri asioita. Ja samalla tavalla Jumala myöskin ikään kuin avaa meidän silmien eteen eri asioita kuin toisille ihmisille. Yksi tapa lähteä etsimään sitä Jumalan meihin istuttamaan sydämen paloa onkin lähteä tutustumaan siihen, että mihin asioihin me kiinnitetään huomiota. Mitkä asiat vetää meitä puoleensa ja mitkä asiat kiinnostaa meitä. Toinen vähän niin kuin tämmöinen vastakkainen lähestymistapa olisikin lähteä pohtimaan, että mitä epäkohtia me havaitaan. Mitkä asiat meitä surettaa, suututtaa tai turhauttaa meidän ympärillä. Semmoinen englantilainen pastori kuin Paul Scanlon käyttää semmoista käsitettä kuin complaint, eli valitus. Ja hän on sitä mieltä, että silloin kun meidän näyn taustalla on tämmöinen valitus, niin silloin me ei luovuteta niin herkästi, vaikka meidän vastaan tulisi sitten vastoinkäymisiä siinä kutsumuksen tiellä. Että se tämmöinen valitus on ikään kuin semmoinen polttoaine, joka pitää sitten sen näyn elävänä. Ja tällaisia pyhän tyytymättömyyden tai valituksen tai turhautumisen kohteita on nähtävissä monien tällaisten suurmiesten tai Jumalan miesten ja naisten kutsumuksen taustalla, vaikkapa jotain elämäkertoja lukiessa. Ja samalla tavalla Raamatusta löytyy tällaisia kertomuksia, missä Jumala ikään kuin ottaa käyttöönsä tällaisen complaint-valituksen tai pyhän tyytymättömyyden kohteen. Yksi esimerkki on Mooses, jota me ollaan käsitelty jo aikaisemmin, ja tehdäänkin nyt niin, että ikään kuin zoomataan vähän siihen samaan Raamatun kohtaan, mitä aikaisemmin käsiteltiin, niin nyt vaan pienempään jaejaksoon. Eli sieltä toisen Mooseksen kirjan 3. luvusta, jakeesta 4 eteenpäin. Siinähän ihan ensimmäisenä kerrotaan siitä, että miten Jumala siellä palavassa pensaassa ilmestyy Moosekselle, ja sitten hän esittelee itsensä, että kuka hän on. Ja sen jälkeen hän menee sitten varsinaiseen tehtävän antoon. Useimmitenhan, jos me ihmiset saadaan kutsu johonkin tehtävään, niin meille ensin avataan vähän sitä tehtävän vähän niin kuin taustoja, että mistä on kyse, miksi siihen tehtävään tarvitaan nyt joku ihminen ja minkälainen se tehtävä on, minkälaisia ominaisuuksia ihmiseltä vaaditaan. Mutta Jumala ei lähestykään ollenkaan nyt tällä tavalla tätä tilannetta, vaan hän lähtee näin, jakeesta 7. Minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut, kun he huutavat sortajiensa tähden. Minä tiedän heidän tuskansa. Sitten jakeesta 9. Israelaisten huuto on tullut korviini ja minä olen myös nähnyt, kuinka egyptiläiset sortavat heitä. Tässä Jumala ikään kuin palaa suoraan sinne 40 vuoden taakse, siihen tilanteeseen, missä Mooses oli niin turhautunut siihen israelisten ahdinkoon, että hän otti oikeuden omiin käsinsä ja tappoi yhden egyptiläisen ja joutui sitten sen takia erämaahan 40 vuodeksi. Nyt Jumala palaa siihen Mooseksen sydämessä kyteneeseen valitukseen. Ja hän itse asiassa tässä niin kuin hänen viestinsä Moosekselle on, että minulla on se sama kipu sydämellä, mikä sinullakin on. Minä olen nähnyt ne ihan samat epäkohdat, mitkä sinäkin olet nähnyt. Ja nyt minä kutsun sinut puuttumaan niihin asioihin. Sinun tehtävä on johdattaa Israelin kansa pois Egyptistä. Ja mä uskon, että myös tänään Jumala on laskenut meidän sydämelle joitain sellaisia epäkohtia, joitakin pyhän tyytymättömyyden kohteita, mihin hän haluaisi, että nimenomaan me lähdetään puuttumaan. Ja sen takia on tärkeää nyt lähteä tutustumaan omiin turhautumisen kohteisiin, omiin kiinnostuksen kohteisiin, omiin unelmiin. Siunausta matkaan!